Eurooppa voi tarkastella maantieteen näkökulmasta oikeastaan kahdella tavalla. Ensin on mahdollista kysyä, mihin rajautuu Eurooppa, eikä tähän ole oikea vastausta. Usein katsotaan, että Uralvuoristo on Euroopan itäisin kolkka. Atlantti tulee vastaan toisessa suunnassa. Jäämeri pohjois, etelässä Afrikka. Mutta sitten kun mennään Etuasian suuntaan, niin sielläkin voidaan hyvin keskustella, kuuluuko Turkki Eurooppaa vai pitäisikö Turkki pistää puoliksi. Toinen tapa tarkastella Eurooppaa on paljon haastavampi. Nimittäin, miten Eurooppa voidaan jakaa erilaisiin osa-alueisiin. Ja nyt kun otetaan tarkastelun kohteeksi erilaisia näkökulmia, puhutaan vaikkapa talousmaantieteestä, liikenteestä, poliittisista järjestelmistä, historiallisesta kehityksestä, ollut Euroopasta, viini-Euroopasta, ruokakulttuurista ja niin edelleen, niin Eurooppa voidaan jakaa sisäisesti tavattoman monella tavalla, aivan perustellusti mielekkäisiin osa-alueisiin. Tämä on yksi syy, miksi Eurooppa-luentosarja on pantu pystyyn. Samalla tavalla kulttuurihistorian näkökulmasta Eurooppa on aika lailla monta ja samaan aikaan se on yksi. Eli me voidaan etsiä erilaisia sellaisia kulttuurin virtoja, jotka yhdistää Eurooppaa. Meillä on antiikin perinne, joka varmasti on kaikkialla Euroopassa hyvin tärkeä. Mutta sekin vuotaa sinne Euroopan rajojen ulkopuolelle. Myöskin arabilais-islamilainen maailma on monella tavalla velkaa juuri antiikin kulttuuriperinnölle. Toisaalta meillä on uskonto, joka on pitkälti yhdistänyt. Kristikunta on ollut pitkään sama asia kuin Eurooppa. Mutta se on myöskin jakanut, koska toisaalta sitten myöskin uskonnot ovat jakautuneet Euroopan sisällä. Kirkko on jakautunut ja sitä kautta voidaan puhua kahdesta eri Euroopasta, ortodoksisesta ja katolisesta, myöhemmin myöskin protestanttisesta. Eli Eurooppa on tietyllä tavalla olemassa oleva kokonaisuus, mutta se on hiukan epätarkka rajoiltaan. Ja heti mitä lähemmäksi me mennään katsomaan, mitä tarkemmin, sitä selkeämmin me huomaamme, että yhden Euroopan sijasta meillä onkin monia erilaisia osa-Eurooppoja, joilla on tiettyjä samanlaisuuksia keskenään, mutta niillä on myöskin eroja toistensa kanssa. Myöskin siellä maantieteellisen Euroopan ulkopuolella löytyy sitten paljon sellaista, mikä on jollakin tavalla sidoksissa tähän samaan antiikista syntyneeseen traditioon. Ja sillä tavalla Eurooppa niin kuin valuu sinne rajojensa yli myöskin sitten maantieteellisen alueen ulkopuolella. Paras tapa saada selville, mitä Eurooppa on, niin on varmasti tulla studiogeneraaleja kuuntelemaan.